Jalmari Helander täällä vieraana Vigien Köpi-showissa. Hyvää päivää. Tervetuloa. Kiitos samoin. Tervetuloa. Me tuossa just tuumoltiin, että sä oot jo lähtenyt tuolta lämpiöstä lätkimään. Jos siellä on vähänkään niin suora lähetys pyörii jossain telkkarin ruudulla, niin sä oot lähtenyt jo kauhun sekaisin tunteen helvettiin. Kyllä mä kattelin. ja mietin, että mitähän vittuun nyt tapahtuu. No ei hätää. Kaikki hyvin. Rauhoitetaan vähän tempoa. Ja me siirrymme tästä niin tutkivan journalismin puolelle ja oikeaksi Kyllä. toimittajaksi hetken aikaa. Mutta hei, hienoa, että pääsit tulemaan. Aloitan ihan kysymyksellä, että miten menee, miten sujuu? Nyt sujuu hirveän hyvin. Hirveän hyvin. On ollut ihan superhyvä päivä ja okei, no niin. Hyvä viikkokin ja harvinaisen hyvä fiilis. Nyt tuli pienet paineet. No ehkä. Niin jo, nyt me voidaan pilata tämä tässä vielä. Mikä tekee tästä viikosta erityisen hyvää? Joku yhdistelmä sitä, että lumet lähtee ja duunihommat on paremmin kuin koskaan ja kaikki on aika hyvin. Tässä on vielä pitkä viikonloppu edessä. Kiva kuulla. Mutta mä fiilistelen myös sitä, että kun lumet lähtee liikenteeseen. Mä itse siis rullalautaileva ihminen, niin mullahan niinku semmoisen kadun lakaisukoneen näkeminen, niin se tuo niinku aina läikähdyksen rintaan, koska näkee, että ne saakeli irtokivet, niin ne lakaistaan muualle. Niin. Se varmaan lumilautailet myös sitten. No jonkun verran joo, kyllä. Se on plussaa, koska mä en harrasta mitään talviurheilua, niin talvi on ihan pelkkää paskaa. Niin se on pelkkää kidutusta tähän kevääseen asti. No, mutta työhommat menee hyvin. Ja onko ymmärtänyt oikein, että sä oot lähdössä kohta Amerikkaan? Kyllä sinne pitäisi vissiin mennä. Mulla on niin hirvittävä määrä haastatteluja sieltä tulossa, että en mä tiedä, viimeksi kun mä näin, niin se oli joku 17 tuntia. Niin okei. Mä en oikein tiedä, miten monelle päivälle semmoinen pitää jakaa, että se pystyy niinku tekemään. Joo. Niin, toi on kyllä kieltämättä nyt semmoinen tilanne, että sua varmaan niinku ihan pelkästään kotimaassakin ton sisuelokuvan jälkeen, niin on varmaan haluttu sinne sut tänne ja mekin haluttiin sut tänne ja Jenkeissä sut halutaan joka paikkaan, niin ahdistaako se yhtään, että yhtäkkiä joka paikassa pitäisi olla? Ei se ahdista. Välillä vähän on silleen tietysti, kun Jenkkien aikataulu on sillä eri, että sit kun on tehnyt vähän niinku duunia Suomessa tai joo, päivähommat, niin sit ne kumminkin alkaa vasta niinku yleensä 7 jälkeen illalla. Niin, että tulee pitkiä päiviä, kun joo, operoi kyllä täältä. Kyllä mä oon silleen pyrkinyt, että 9 jälkeen mä en kyllä tee mitään sit sinnekään. Että ootko pystynyt pitäytymään tossa? Joo, ei siinä ole mitään järkeä sit vaan niinku. Kyllä se pitää yrittää olla silleen, että se on myös kivaa. No se on just näin. Mutta Sisu on uusi elokuva ja se on Suomessa pyörinyt jo jonkun aikaa elokuvateatterissa ja saanut äärimmäisen hyviä arvosteluita. Ja Yhdysvaltoihin ensi ilta on tämän kuun 28. päivä. Ja Hesarin uutisen mukaan niin siellä on todellakin isot odotukset ja iso haippi päällä. Tiesitkö sä, että tämä tulee menemään näin siinä vaiheessa, kun valmiin leffan näit, että ja sitten, että siellä Amerikkoihin laitetaan tarjolle, niin mitkä oli odotukset? No en tosiaan tiennyt, että toki mä niin kun ehkä jo silloin kirjoittaessa tiesin, että kyllä tästä tulee niin kun ainakin mun mielestä sika hyvä. Joo. Mutta sitten, että eihän tuommoista niin kun käy niin kun kellekään täällä niin kun melkein niin kun Pohjoismaissakaan, että se on ihan ihme juttu jotenkin, että en mä tiedä. Mutta siinä oli jotenkin, siis mä kävin sen elokuvissa itse katsomassa ja musta tuntuu, että siinä, vaikka mä olin jo siihen mennessä tietysti, että mä en ollut niin ekojen joukossa, että mä en olisi kuullut sitä, että jengi oli silleen, että kyllä tässä on, niin kuin, tässä on vähän tämmöistä jenkkimarkkinavibaa, että tätä on niin kuin varmaan ajateltu myös siellä toimivaksi. Ja musta oli jotenkin mahtavaa, että sitten kun se elokuva alkoi, niin ei siinä kauan mene, kun se tajuaa silleen, että tässä on muuten tehty aika niinku tyylillisesti sellaisia niinku ratkaisuja, että kyllä tämä varmaan voi kiinnostaa myös niinku rapakon toisella puolella. Niin oliko se jotenkin kuitenkin siellä vähän jossain alitajunnassa sitä tehdessä? No onhan se silleen, että noin mitä leffat, mitä me Jokirannan kanssa on tehty, niin ne on kaikki lähtökohtaisesti budjetilta sen verran paljon kalliimpia kuin sit normi Suomi-leffa. Mm. Että sen on pakko olla tietynlainen, niin kuin esimerkiksi, että siinä pitää puhua englantia. Mm. Tai niin kuin, että se on niin kuin vähän niin kuin pakko olla, että sä saat sille ylipäätään rahat, niin kuin, että sä voit tehdä. Että se pitää niin kuin olla tietynlaisessa muotissa
Toki se on silti niin kuin mun mielestä aika suomalainen juttu niin kuin kaikessa puhumattomuudessaan ja sisu meiningissä ja semmoisessa niin kuin ettei sillä lailla kikkailla hirveästi. Mutta mut niin, että kyllä se on niin kuin vähän pakko olla siinä, että se on ylipäätään mahdollista edes tehdä. Joo. Se on siis, sen mä voin sanoa kaikille, jotka ei ole käynyt sitä katsomassa, että ihan helvetin tyylikäshän elokuva se on. Ja mä jotenkin ihailin sitä, että miten sitä on niinku kuvattu ja varmaan niinku jälkityöstettykin vielä. Ne kaikki jutut on siinä saatu toimimaan. Mutta siis tää kuvausympäristöhän oli siis ihan, eikö tää Suomen Lapissa nyt kuitenkin ollaan niinku kuvattu? Joo, Nuorgamissa. Joo, oliko siellä minkälaista työskennellä? Oliko helppo työstää tuollaista elokuvaa? Luulisin, että ainakin jonkun verran voisi kuvitella, että rauhallista on, hiljasta on. No joo, ei se silleen kauhean hiljasta ollut, kun meitä oli aika iso revohka siellä. Joo. ja meininki sen mukaista, mutta niin kun onhan se sillä lailla rauhallista ja mä dikkasin itse siitä niin kun ihan helvetisti, että mennään niin kun semmoiseen paikkaan, missä ei ole mitään. Joo. Ja niin kuin mä oon niin kuin miettinyt jotenkin, että se on ehkä niin kuin helpompi olla semmoisessa paikassa, missä ei ole mitään ja tehdä sinne se niin kuin tavallaan oma maailma, kuin se, että kuvaisi vaikka Helsingin keskustassa jotain. Jos koko ajan tapahtuu ja ihmisiä menee ja pitää pysäyttää liikennettä ja kaikkea. Et se on niin kuin kiva jotenkin semmoinen niin kuin luoda itse se homma sinne ja kaikki tulee sinne ja siinä on tosi mahtavaa. Ja mulle niinku tärkeä juttu se, että jengi ei lähti itse himaa illalla. Joo. Ja sit niinku juttelee lapsia ja kaikkea kanssa sit tulla taas seuraavan päivän töihin, niin vaan se, että me ollaan kaikki siellä koko se aika, kun me tehdään, niin se on jotenkin mun mielestä niinku ihan parasta. On se, siinähän tulee sellainen positiivinen kupla muutenkin niinku sen työporukan kanssa. Kauan noi kuvaukset kesti? Muutama kuukauden. Okei. Okay. Et niinku ei musta ainakaan mitään iloa kellekään, jos mun pitäisi niinku, tiedätkö, olla himassa kuvauspäivän jälkeen. Joo, no se meitä on monenlaisia. Voi sanoa, että itse on vähän sama puoli. Varsinkin, jos on vähänkään pidempi päivä, niin musta tuntuu, että sitten ei ainakaan hyötyä yhtään kellekään, että menee vielä johonkin. Mutta tuo mua kiinnostaa vielä niinku erityisesti tää se, että on niinku tällaisia niinku sota niinku leffoja ja ynnä muita niinku tehdään, missä on vanhaa kalustoa. Mistä kaikki tuollaiset haalitaan? Kaikki vanhat autot ja panssarivaunut. Ja. No tässä tapauksessa ne tuli, mä asun itse tuossa Järvenpäässä, niin siinä on Pornaisissa on semmoinen Mill Safarit-niminen paikka, missä okay. on niinku kaikkea tällaista kamaa. Ja mä tunnen se tyyppi, joka pitää sitä Tannerin ja mä oon siellä niinku käynyt kuvaamassa joskus jotain ja sit siellä mä niinku tavallaan, mä kävin siellä kun mä kirjoitinkin ja niinku mietin, että et okei, jos mä olisin tällaisessa rekaskyydissä, miten mä tekisin tästä näin, jos mun pitäisi tehdä bla bla bla. Niin sieltä ne tuli kaikki, mut se oli hirveä rumpa tietysti saada ne tietysti niin pitkälle, kun Suomessa voi mihinkään päästä, niin sinne ne piti saada ja sit se tankki painaa niinku ihan järkyttävän määrän. Joo. Et siinä kesti pitkään, että se saatiin sinne. Mutta kaikki tuli sieltä samasta paikasta. No, sitä mä oon tässä naureskellut myöskin, pitää nyt sanoa, kun menin lukemaan YouTube-kommentteja. Ai. Trailerin masokistimainen teko. Niin, sen lisäksi, että on se, että katsomatta paska, mikä aina tietysti. Joo. Totta kai. Niin hirvittävä valitus niin kuin siitä, että ei ole oikea tankki. Joo. Et ihan kuin mulla olisi joku katalogi, mistä mä niinku valitsin sitten. Mä haluan ton Tiger-tankkia ihan saada. Joo. Mä haluan sen, koska ei se ihan ole ihan niin yksinkertaisesti. No ei se varmasti ole. Ja sitten myös just nimenomaan se, että tajuaa niinku aika nopeasti sen, että mä en ole sellainen, että kun mä katson niitä elokuvia, että mä tietäisin niin paljon, että se haittaisi mua myöskään se, että onko se nyt just oikea tankki tai jotain muuta. Mutta mulla on ihan sama fiilis, että mä taisin nähdä silloin, kun se traileri julkaistiin, niin joku on sellainen ensimmäinen, että
ei voi olla kauhean hyvä, kun ei ole edes oikea tankki. Ei tohon aikaan ollut tollaista kaikkea. Mä ajattelin, että sun ei kannata katsoa elokuvia varmaan muutenkaan. Mulla on jotenkin semmoinen niin olo, että ehkä parempi. Kun sehän niin kuin elokuva, niin kuin mahtava maailma on just se, että siellä me voimme olla siinä maailmassa, mikä ei oikeasti ole olemassa tässä nyt hetkessä. Niin ehkä siinä jotenkin vielä sen ehkä kestää, että se ei ole just nyt se kyllä oikea. Mä jotenkin sen sit sillä lailla niin ymmärrät, jos miettii, että esimerkiksi tietäisi autoista kaiken. Mm. Sitten sä katsoisit 80-luvulle sijoittuvan elokuvan, missä olisi 90-luvun auto. Joo, totta kai. Niin, kyllähän se niin kuin vähän hämää. Joo, se, joo. Että jos on niin inessä siinä, että tietää, että 44 vuonna ei ollut tätä, vaan se oli vasta 50 jotain. Tätä tiettyä niin tankkia. Niin. Ja mä ymmärrän sen, että jos tehdään niin kuin tosi sellainen niin kuin vaikka toisen maailmansodan niin kuin elokuva, niin totta kai siellä pitää olla ne tietyt niin kuin asiat niin kuin kohdillaan, jotta se on uskottava. Mutta ihmisiä on niin erilaisia, että kun itse ei ikinä kiinni noihin huomioita. Niin. Mutta tähän niin kuin aiheeseen liittyen, niin nyt me heitetään meidän tuottajaa siis ihan pussialle tässä. Niin, mutta, joo, kyllä. Mutta esimerkiksi meidän tuottaja, joka on itse koira-ihmisiä, niin hän oli sillä tavalla, että katsoi elokuvaa, eli sillä tavalla, että kuuluuko tollanen koira niin kuin tohon aikaan? Että sehän on sillä tavalla, niin kuin alkoi analysoimaan sitä, että se on joku vehnäterrieri tai joku. Koira ja. Me ollaan tässä sillä tavalla, että mitä vitun väliä? Sillä, että se oli hyvä koira. Se meinaat, että sitä koiraa ei ole valmistettu. niin, sillä tavalla. Noi on tullut vasta 52, noi koirat Suomeen. Mun mielestä Jalmari voi vastata tähän samalla tavalla, että luuleeko, että mulla on joku koirakatalogi, mistä mä voin katsoa, niin kuin, että ton mä haluan sinne. Mutta tässähän on koira siis myös jonkinlaisessa niin kuin merkittävässä roolissa ilman mitään niin kuin spoilaamatta, niin mä en ole ikinä huomannut kysyä keltä, että onko niin kuin se koiran kanssa itse asiassa tärkeämpää, että se on sellainen koira, mikä niin kuin tottelee vai se, että niin, se on katalogin mukainen? No se koira, mähän oli itse, mä kirjoitin silloin Aatamille tietysti niin kuin miehekkäimmän koiran, mitä mä jostain keksin, että mikä olisi niin kuin sairaan miehekäs koira ja sitten toi Jokiranta tuottaja, niin se näki jossain kuvassa, kun me kysyttiin Jormalta, tai niin pyysin valokuvat, miltä se näyttää nykyään. Joo. Ja siellä oli sitten sen koira siellä taustalla, Sulo. Joo. Sitten Petri näki sen kuvan ja sanoi, että miksi toi ei voisi olla niin kuin se koira. Aatamin koira. Mä olisin, että niin vittu tietenkään voi olla. Sitten mä rupesin miettimään, että aina miksei sit oikeasti voisikin. Ja sitten se tuli siihen. Eli se on Jorma Tommila oma joo, koira? Joo, on. Okei. Okay. Se on. Helpotti ehkä vähän tekemistä. No ehkä se helpottaa, jos mä ajattelen, että siinä mielessä ainakin että käskyjen vastaanottaminen ja ynnä muu, se voi olla sitten helpompaa, kun siellä on ihan oikea auktoriteetti paikalla, eikä sitä tarvitse sitten opettaa siinä kohtaa. Mutta toi on mielenkiintoista, koska musta tuntuu, että se koirahan toimii täysin saumattomasti niin kuin siinä. Niin mä aina välillä sitten havahtuu sitä siis omasta. Onko siis näin? Tämä on just tämä, että sitten siinä havahtuu sitten omasta niin kuin elokuvaunestaan, ne on silleen, että kuinka monta kertaa tämä on kuvattu sen takia, että tuo koira on vaan lähtenyt kävelemään johonkin eri suuntaan tai jotain muuta? Se oli ihan mielisairasta. Et kyllähän se, no sanotaan, että se koira oli 100 kertaa kivempi kuin se hevonen. Joo, okay, se oli joo. Ihan horrori. Mutta sitten, että kyllä se askartelun määrä, mikä siinä on tehty, että se koira pysyy sen tarinan mukana, niin siinä on vaadittu kaiken näköistä tietokonetehostetta ja vaikka minkään takoista leikkauskikkailua. Mutta se on vaan niinku mahtavaa, kun kuvittelee, että joku kohtaus menee ja se menee helvetin hyvin. Ja siitä tapahtuu kaiken. Että viimeisenä kuvana pitäisi olla, kun koira kävelee tähän suuntaan, niin ei vittu, kun se menee tuohon toiseen suuntaan. Näitä kävi. Joo. No aurinko on just laskemassa, ihan sika hyvä fiilis ja sitten odotellaan, että koira ei tule. Ei tule. Mutta tämä on sitä raakaa elokuvan tekemistä. Se on justiinsa sitä. Vieraana elokuvaohjaaja Jalmari Helander, jonka uusi sisuelokuva on Suomessa pyörinyt jo jonkun aikaa, mutta ihan kohta saa myös ensi iltansa Amerikoissa. Onko muuten joutunut selittelemään Amerikkaan, että mitä se sisu oikein on? No ei, koska toi elokuva on tehty siksi, että se selittää sen. Mutta kyllähän se oli silloin iso keskustelu, niin kun päätettiin tästä jenkkilevityksestä siellä päässä, niin joo, että mikä nimi tuolle niin kuin laitetaan, mutta me niin kuin Petrin kanssa oltiin aika vahvasti siinä, niin kuin, kun oli useampi levittäjä, että me haluttaisiin, että nimi on Sisu, koska se on niin sisäänrakennettu se leffa, että jos sen vaihtaisi joku muuksi, niin se olisi tosi hankalaa. Ja sitten Lionsgate sanoi, että se on tosi hyvä juttu, että se on Sisu ja että ne rakentaa sen markkinoinnin jotenkin sen ympärille. Ja
Ja mä oon tosi iloinen, että se lähtee Sisu-nimellä. Joo. Hyvä, hyvä niin. Kyllä. Nyt kun sä operoit sitten, niin sä teet ihmisten kanssa Suomessa töitä ja sitten kun te tuossa todettiin ennen tuota biisiä, niin on myös myöhäisiä iltoja sitten niin kuin Jenkkien suuntaan. Niin onko tämmöisessä työkulttuurissa ja keskustelutyyleissä niin kovasti eroa, että joutuuko Jalmari painaa se niin kuin jenkkinapin pohjaan sitten, kun lähtee käymään niitä palavereita tuonne Rapakontaa läpi vai pystyykö Suomi-mies toimimaan ihan Suomi-miehenä myös sit niissä pöydissä? Kyllä pystyy. Mä oon sitä sillä miettinytkin, että onko pakko olla semmoinen niin kuin tosi über iloinen ja sosiaalinen ja muuta. Amazing. Niin. Mut kun en mä oo semmonen, niin ei sit musta se voi olla niille ihan virkistävääkin. vastaan lyhyesti ja. Joo. Niin, no se voi olla näin. Musta vaan tuntuu just nimenomaan se, että tää on jotenkin hienoa, kun tietää, että leffan luonne on mitä on, että siinä niinku siinä tapahtuu aika paljon, nyt on niinku action painotteinen ja sit on iso pläjäys, joku on siellä jenkkien päivässä, on että oh my fucking god, että tää on niinku ihan mahtavaa. Sit sieltä pyytäkää se äijä tänne samoihin pöytiin ja sit sieltä tulee nyt kaveri, joka räjähtelee ja kaikki. Sä oot tehnyt tuossa upea leffa, että mikä fiilis, ja se vastaa sillä, että yes. Tosi hyvä. Yes, very good. Edellinen pitkä leffa oli Big Game, se tuli 2014. Joo. Niin miten tämä Sisu-elokuva, niin milloin tämä syntyi ja milloin sä aloit tätä työstämään ja vai oliko sulla jo, missä vaiheessa sulla tavallaan niin tuli idea tästä? Siinä meni aika, siis Big Game jälkeen oli mulla jotenkin henkilökohtaisia ongelmia ton niin tekemisen kanssa sillä lailla, että mä ite vähän niin kuin, mä en saanut mielestäni niin Big Gameista sellaista kuin mä olisin ihan halunnut. Joo. Sitten kaikki, mitä mä kirjoitin sen jälkeen, tuntui musta ihan paskalta. Joo. Ja sitä kesti tosi monta vuotta. Joo. Ja sitten niinku Petrikaan myytiin yksi niistä ideoista niinku jenkkeihinkin. Ja joku tekee sen siellä sitten, mutta niinku sitten mä kirjoitin tosi pitkään semmoista skifileffaa niinku 6 vuotta melkein. Okei. Sitten kun meidän piti ruveta kuvaan, niin tuli koronapandemia. Joo. Ja me ei lähdettykään Kanadaan tekemään sitä leffaa ja sit otti niinku niin paljon päähän, että ei niinku mitään järkeä. Et jotenkin tuli semmoinen fiilis, että et ura oli tässä, että ei tässä ole enää mitään järkeä missään. Ja sit kun vitutti tarpeeksi, yleensä tulee semmoinen, että mulla, joka on varmaan ihan hyvä piirre, että sit kun on jotenkin ihan niinku kaikki matot alta vedetty, niin sit niinku ei masennu, vaan tulee sellainen, että okei, nyt mä teen sit jotain vielä ihmeellistä. Vielä parempaa. Ja toi on ihan hyvä piiri ihmisessä, kyllä. Koska se yleensä voisi olla myös se, että lamaantuu täysin. Ja niin. On sille, että ei kyllä siinä aluksi tietysti tulikin semmoinen, mutta sitten mä jotenkin ajattelin, että nyt mä kirjoitan Sisun. Mä olin saanut sen idean niin kuin ehkä vuosi aikaisemmin. Ja sitten mä kirjoitin sen ihan jossain niin kuin parissa kuukaudessa. Okei. Okay. On ihan käsittämättömän nopea, niin kuin varsinkin mulle aikatauluna. Niin kuin. Mut mä ajattelin, että mä en välitä mistään, mitä mä kirjoitan semmoista, kun tulee ja katsotaan, mitä sitten sanotaan, että. Okei, okay, wow. No siitähän sanottiin sitten ihan hyvää. Ihan ok. Hyvä. Jääkö tämä skifileffa sitten johonkin pöytälaatikkoon vai? No se on nyt tuotannossa, tai on lähdössä tuotantoa. Me todennäköisesti nyt syksyllä Islannissa kuvataan sitä. No niin, selvä. Eli seuraavaa. Edetään tälle. Isot rattaat pyörii edelleen. Tarvitsetko sinne semmoisen pahiksen, joka lyö jotain turpaa ja vetää puolikkaan röökiä ja sanoo, että. Niin, ja varsinkin jos siinä on jotain niin kuin ulkoavaruudesta tulleita ihmisiä tai jotain tällaista, niin siis Porin murrehan kuulostaa ihan niin kuin jotain alien kieleltä. Että mä voin esimerkiksi semmoista niin kuin porilaista alien pahista, niin mä voin tulla näyttelemään, jos sun casting auki. Pistetään korvan taas. Jos sun toi kuulostaa yhtään siltä, että se meni. Se korva, minkä taakse se meni, se ei ole tässä huoneessa. Yritetään. Hei, mä jotenkin rinnastan niinku elokuvat ja musiikin tekemisen siinä mielessä niinku samaan, että kun molempia on niinku tehty jo pitkään. Ja se tää aiheuttaa välttämättä niinku sen, että asiat muistuttaa toisiaan ja ynnä muuta vastaavaa.
niin onko sulle, miten sä otat sen vastaan, kun varmasti sisustakin on tullut kaikkea niin kuin Tarantinon vertauksia ja kaikenlaisia, niin kuin, että joku sanoo, että tämä on ihan kuin joku tällainen. Niin miltä se tuntuu kirjoittajana ja ohjaajana, että onko se enemmän semmoista, että perkele, että mä haluaisin, että tämä on niin kuin Elmarin näköinen, eikä että tämä on jonkun toisen näköinen, vai otatko sä enemmän silleen, niin kuin, että okei, että noi on ihan hyviä elokuvantekijöitä, että kyllä mä otan tämän silleen kohteliaisuuteen. Miltä se tuntuu? No se on vähän molempia tietysti, että onhan se niin kuin makea, että puhutaan samassa lauseessa niin kuin tällaisesta, mutta niin kuin mä oon sanonut tuossa aikaisemminkin, niin että se, että niin kuin Tarantino on tehnyt elokuvansa niin, että se matkii vanhoja leffoja ja käyttää niistä niin kuin tuttuja juttuja, jopa niiden musiikit niin kuin on sen leffoissa, niin sitten se, että jos joku muu tekee sitä samaa, niin sitten matkii Tarantino eikä niitä vanhoille. Kyllä. Niin, aivan. Mutta rehellisyyden nimissä, niin eihän sitä nyt voi niinku mitenkään sanoa, että niinku, miten se sitten ihan tosissaan menee, että kuinka paljon mä olen innostunut tällaisen tyylin tekemistä seksi, että mä oon katsonut. Mutta on hyvä pointti, koska noin se useasti menee, että jos esimerkiksi vaikka ihan Suomen mittapuussa, kun tää on niin pieni maa, niin jos joku tekee jonkun asian niin, että vaikka sitä olisi tehty jo aikaisemmin, mutta tekee sen verran isosti, että se saa niinku laajalti huomiota, ja sitten se on aika useasti se sitten, sitä saatetaan verrata niinku siihen. Et mä muistan, niinku, että esimerkiksi meillä on ollut, joskus tehtiin aamuradioaikoina, niin meillä oli aina tapana silloin esimerkiksi, että jos puhuttiin vaikka no sanotaan frisbeegolfiheitteistä ja sitten me oltiin silleen, että frisbeegolfiheitteet joutuu helvettiin ja sitten me tehdään niinku sellainen yhtäkkiä siinä improlla äänikohtaus, mistä saadaan niinku helvetin lieska taustalle ja esitellään vähän niinku sellainen kohtaus, että näin tapahtui tässä näin. Niin mä muistan, että sen jälkeen kun Antti Holma teki Radio Sodoman, niin ihan sama, kuinka paljon siihen helvettiin, niin kuin mentiin takaisin tai siihen viitattiin, niin se oli aina sillä tavalla, että hei, onko Radio Sodomasta? Sitten oli sillä tavalla, että et saatana, että me ollaan tehty tätä jo niin kuin 3 vuotta aikaisemmin, ennen kuin tämä on tapahtunut, mutta noinhan se menee nimenomaan. Niinhän se menee sitten lopulta. No kohta tosiaan lähtö Amerikkaan, 28.4. siellä ensi ilta. Kuinka paljon jännittää? Vai jännittääkö ollenkaan? Osaan sanoa, mä odotan, tai nyt on niinku mahikset siihen, että tapahtuu jotain niinku vielä siistimpää. Joo. Ja nyt on tapahtunut niin paljon hyviä asioita, että mä oon sillä lailla niinku ihan jees tämän asian. Joo. Sä oot suomalainen. Sä oot kyllä myös niin suomalainen. Mut niinku nythän kaikki mahikset, et en mä tiedä. Siis mä odotan sitä ihan sikana. Mut on sellainen niinku innostunut jännitys, ettei jos sellainen. Todella hyvän, niinku kai. Innostunut jännitys. Kevät tulee, sanoa, se on odotus. Lumet lähtee, ensi ilta saapuu. Tässä on tosi monta hyvää asiaa nyt päällekkäin. No toivotaan kaikkea hyvää ehdottomasti ja me ainakin nähdään se, että tässä on täydet rahkeet vaikka mihin, niin toivotaan, että kaikki tähdet menee vielä enemmän kohdalleen kuin mitä ne on ollut. Kiitos Jalmari, että kävit meidän vieraana. Kiitoksia paljon. Ja toivottavasti ei ollut ihan niin hirveätä kuin mitä sä ajattelit vielä tuossa kävelin tänne. Mä muistan mahtavaa, että Osku on myös pysytellyt tuolla taustalla selkeästi niin tosi paljon. Mä en tiedä, oliko tämä niin se ehkä pelastava tekijä, että pupu ei ollut välttämättä ihan koko ajan tässä lähettyvillä. Tänne tuli myös kysymys, että miten tämmöinen kuvaava Bunny the Killer-tyyppinen, ei niin tappava pupu, niin tarviiko skifileffaan? Näitä kyllä löytyy Islannistakin varmaan. Varmaan löytyy parempi. Varmaan muutamia. Pistetään toisen korvan taakse tämä. Mutta kiitos, että kävit. Kiitos. Että kävit vieraana. Ja. Kyllä. Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.